vähän harmaa. Sakeet mölö. Oikein. Me siihen. Kahvi. Aivan. Mustana menee ihan saa laittaa. Joo, sehän käy myös. Fats Flounders. Joo, helpompi lausua selvinpäin. Saaks tuolla naisia? Kyllä siitä vissiin Jonnin verran. Jotkut on ehkä saanut. Se on melkein Anssi saa eniten, koska sillä on yleensä vaimari päällä. Ja 2 kitaristia kuuluu vielä joukkoon. Miksi me ei sitten kitaristeja haastella, onko se liian isoja staroja? Niin kun mä ajattelin, että pidetään tää yksinkertaisena, niin pyydetään tää niinku komppiryyhmä. Ne on ne tekniikka-osaston pojat, ei sieltä tulee sellaista koodikieltä, että sit ei Niin, nimenomaan, että me puhutaan vähän kansanomaisemmin. Kuinka pitkään olet tehnyt Fats Floundersia? Kesästä 2009, eli sellainen lyhyt briefi, niin se lähti meillä oli Anssin kanssa toinen bändi kuin Diastole. Tää niinku muodostui sen rinnalle, että meidän piti lähteä, justiin kaikki oli oikeastaan tuttuja ennestään, että jokainen oli soittanut jokaisen kanssa jotain. Joo. Muutakin kuin suuta, niin sitten lähdettiin koittelemaan, että mennään hakkaa vähän covereita ja sitten meillä olikin jo Ekoisreeneissä ensimmäinen biisi valmiina, mikä on vieläkin settilistassa, että se rupesi vaan jotenkin hirveän hyvin pyöriä se meidän sotku. Ja nyt on sitten saatu 2 omakustainen EP:tä aikaiseksi tässä näin reilu 2,5 vuoden aikana. Miksi ne on EP:tä? Ja se on oikeastaan rahakysymys. Nääkin on ollut silleen aika kalliit tähän, niin sit jos lähtee täyspitkään vääntämään, niin se voi olla sitten, että pitänyt tyytyä näihin, vaikka kyllähän näistäkin on itse kyllä tyytynyt hyvin tyytyväinen. Joo, ettei tää niinku, kyllä tää tyydyttää. Joo. Teidän musiikkityylistä, voitteko te vähän aukaista sitä? Nopein kuvaus on ollut yleensä, että stoner kautta grunge-vaikutteista hard rockia. Et siellä on tarttuvia kertsejä ja kumminkin sitten ihan mätökkäriffejä ja välillä saatetaan jopa murahtaa sinne. Joo, vähän on ristykin jossain. Miksi se on hittihakuisuutta? Ja sellainen niin teennäinen hittihakuisuus on meidän mielestä aika niin paska lähtökohta tähän. Et se ei, niin kuin, me ei sen takia niin haluta tavallaan katsoa, että mikä on lista ykkösenä ja mennä hakemaan vaatteet sen mukaan. Teillä on vähän tämmöinen itsellinen meininki kuitenkin tässä haastattelussa ainakin, niin onko toi teidän musiikki, onko siinä jotain ironista pointtia takana? On siinä varmaan tietyllä tapaa, niin kuin, että siis kyllä siinä tavallaan, että jos meillä on jotain vähän pehmeämpiä juttuja, mistä niin laulellaan, niin ei siellä niin puoleteta kyyneliä ja huudella peipejä, vaan tollasia, niin kuin, että se tulee enemmänkin semmoisella vähän rososella omalla mitalla, mikä löytyy, että ei mikään niin ihan jäätävä ole. Siis kyllä siellä niin selviää. Se on se todellinen muna, että ei siinä ainakaan voi... Niin, kyllä. Mennään sillä, mikä siellä oikeasti on. On monia bändejä, mitkä tekee niinku hittejä just sen takia, että ne tietää, miten hitti tehdään tavallaan. Ja se mun mielestä siitä katoo vähän niinku se sielu, että jos sen ajaa se homman niinku myynti tavallaan mielessä sisään. Tavallaan, että se onnistuminen tulee niinku sen soittamisen kautta. Niin. Eikä niinku se, että käydään kaikki hommaa pillifarkut ja vedetään niinku ihan emoiluksi tää koko sotku. Kyllä, että yritetään ahtautua siihen semmoiseen tiettyyn muottiin, mikä on sellainen varma tie sinne jonnekin hittiin tai johonkin tällaiseen. Jonnekin radion soittolistalle tai muuta, niin ei ole meidän juttu. Vai vetotteko te vaan sen takia tähän asiaan, koska teille ei ole vielä tullut sellaista mainstream-huomiota tähän asiaan? No itse asiassa se on vaan sen takia, että meillä on saatu niinku oikeat tyyppejä ehkä kuulemaan meidän musaa. Niinku, kyllä meillä on mainstreamia tuossa 9 biisiä nyt tällä 2 levyllä, eli se pistetään vaan koliseen. Eli siis ne on hittihakuisia ja radiosoittakamaa ja kaikki on hyvin, mutta... Sen takia, että ne on niin hyviä biisejä. Mutta ei sen takia, että ne on kuitenkin sielurikkaita ja niissä on sanomaa ja niihin on vuodettu kyyneliä ja niitä ei ole tehty vittu rahamielessä. Ei ole tehty rahamielessä. No ei. Opintotukimielessä. Niin, lähinnä näin, että se on ollut meidän sen voimalla ollaan menty. Että... Joo. Siis hetki, niin siis ootteko te näitä perinteisiä suomalaisia niin kuin looserimuusikoita, joista ei koskaan tuu sit mitään? Ei. Kyllä meistä tulee. Mikä tässä on tavoite? No periaatteessa kyllä niin se tavoite olisi se, että päästäisiin tavallaan tekemään tätä ja joku bongaista ja päästäisiin tekemään niin kuin levy. Mut miksi te ootte sit niin vitun vaikean nimeni tälleen? Mulla oli nimi Fudge vaan mielessä niin kuin jotenkin niin kuin, että toffee jotain, että se on niin kuin hauska sanana ja sitten tää meidän luovin kitaristi, kun tässä paikalla Joni, niin sillä vaan tuli mieleen niin kuin, että Fudge Flounders, toffee ja kampelot. No sellaista ei ainakaan ole, että sitten vähän aikaa naureskeltiin ja sitten se vaan niin kuin jäi. Kuinka usein te tarjoatte keikan aikana yleisölle toffee ja kampelaa? No tavallaan se menee yleensä sinne keikan jälkeen, että on pyritty niinku päkkärin hoitaa tää kampelausta. Joo, kyllä se on.
Niin, ja siis lähiruokaahan me pyritään painottaa, että pidetään tää homma niinku mahdollisimman ekona. Että ennen kuin hommattiin oikeastaan niinku omaa miksaa, niin me hommattiin oma kalasta, että me saatiin sitä kampelaa ja saatiin survottua sitä toffeita sisään, että se rupesi niinku... Joo, siitä saatiin sellainen oman makuinen setti. Millainen säilyvyys aika toffeen kampaleella on? No se on nyt siis 2,5 vuotta on tuossa marinoitunut, että kyllä mä veikkaan, että tää on vähän niinku viini, että se paranee vanhetessaan. Ja sit tulee vaan niinku sellaista viinaa toffeen kampelaa siis. Joo. Sanotaan, että kyllä se niinku rupee nousee päähän, että sen verran kova on meininki, että kyllä se niinku... Siis teillä on noussut päähän jo meininki. Se on noussut päähän, että tää niinku... Rupee olemaan tasapaino-ongelmia, kun rupee hölskymään. Vedetään nyt vähän asiaakin. Me oltiin Kouvolassa sellaisessa bändikilpailussa mukana House of Rockissa, missä sijoitettuin 30 bändin joukosta 3. Päästiin finaaliin ja se oli meille hieno kokemus. Sitä musiikki on itse asiassa toteuttamista teillä. On se, mutta kyllä se on niinku se kielien paukuttaminen, että se on ehkä vielä... Joo, siellä on kuitenkin aika suuri osa niin kuin siinä meidän soittamisessa, että kyllä vähintään joka reeniässä menee niin kuin joko yhdet kapulat paskaksi tai sitten yksi sun E-kieliä. Niin. Kyllä mä sanoin, että jos joku, niin kyllä mä haluan, että se on Anssi mukana, niitä kapuloita laittaa ja rattaisiin. Fats Flanders, niin mitä se on 5 vuoden päästä? No toivotaan, että se on tuolla, tai sanotaan, että se on tuolla niinku samalla lailla kesävestareilla, missä on nyt tällä hetkellä kovia kotimaisia nimiä, mitkä pystyy ansaitsemaan leipänsä musiikilla. Mutta sen mä kyllä sanon, että jos nyt 5 vuoden päästä pitää miettiä, missä mennään, niin siis tämän 5 vuoden ajan siis tehdään nimenomaan sitä, mistä tykätään ja minkä kanssa ollaan sinut ja voidaan rehellisesti sanoa, että tämä on niinku meidän toimintaa ja meidän juttua. Että ei lähdetä mihinkään valmiiseen muottiin, vaan nimenomaan pysytään sillä omalla linjalla ja että sitä kautta sitten tavallaan se homma koko ajan vaan vankistuu ja tulee aina vaan enemmän meidän omaa soundia ja niin kuin sillä mennään nimenomaan. Ja kyllä se breikkaa. Kyllä se breikkaa. Jos te haluatte niin tavallaan saada Suomessa sen breikin läpi ilman levyyhtiötä, niin sehän vaatii ton nettipuolen. Oli kyllä me panostetaan kyllä tuohon mediaan samalla lailla ja me pönkitetään sitä niinku hirveästi ja pyritään lähettelemään erinäisille, että on meillä nyt jo Vasepoikissa on 452 tykkääjää, että sehän on hirveän kiva. Sanotaan, että meillä on helvetin iso kampela-verkko, millä me haulitaan porukkaa. Sinne kun jää kiinni, niin sieltä ei pois pääse. Miten teidän fanit oikein, millaisia ne on? No on nastolalaisia, mutta onhan Nastolassa eikö se 25 ollut viime päivityksen mukaan? Ainakin veronmaksajia. Mä en vittu edes yritä enää ymmärtää, mä kauhean lisää kahvia. Also pronounced as evil. Puhutaan tuosta niin sanomapuolesta, niin meillä on aika tällaisia loppupelistä humoristisia. Ensimmäiset lyriikat taisi olla tämän meidän ensimmäisen biisin, mikä me tehtiin Ekos Reeneissä, Love Boat-kappale, mikä löytyy tästä meidän uudelta viimeisimmältä EP:ltä. Et se on tavallaan vieläkin settilistoissa mukana toi eka biisi, mikä on hauska. Sä tehnyt TV-sopissa töitä, kun aina kun sä puhut tuotteesta, niin saatat sen esittää sen hienosti. Silleen, niin meillä tässä bändissä, niin puhutaan nyt tästä levystä tällä hetkellä. Hinta vain 9,95. Myyttekö teistä näitä missään? Keikalla ainakin. Jos levyä myydään keikolla, levykauppa X pystyy ostamaan ja tilaa himaa. Vanhempi levy maksaa vain 4,95 ja uusi levy vain 5,95. Hei, saadaanko me teidät kummatkin pitää nyt levyä tuollaiseen TV-shop-tyyliin samanaikaisesti? Mä haluan vaan saada sellaisia inserttipätkä, kun pojat on hyvin ylpeitä tosta. Osta nyt, jäät postimaksutta.